Ja tällä tunnarilla lähti käyntiin One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa tuttuun tapaan lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään aiheenamme on rakkaus. Siitä puhuu pastorimme Arto Boa. Kiitos sieluni muun ja koko voimani, kiitos pyhäni. Jos aloitetaan heti ensimmäistä Johanneksen kirjeestä 4:7, sillä puhutaan rakkaudesta, siinä sanotaan monta kertaa rakkaus. Eli ensimmäinen Johanneksen kirje 4:7. Rakkaani, rakastakaamme toinen toistamme, sillä rakkaus on Jumalasta, ja jokainen, joka rakastaa, on Jumalasta syntynyt ja tuntee Jumalan. Joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Ja nyt tietovisa kysymys, että monta kertaa tässä tuli sana rakkaus näissä kahdessa jakeessa. Arvauksia edes. Mutta 6 kertaa mä laskin tämän, että 6 kertaa kahdessa jakeessa. Ja tähän jatkuu vielä, että siinä Jumalan rakkaus meidän ilmestyy, että hän lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen, koska hän niin paljon meitä rakastaa ja rakkaa, niin siinä jatketaan Johanneksen kirjeessä tästä rakkaudesta. Eli rakkaus on ihan ydinasia. Tässä sanotaan, että sillä Jumala on rakkaus. Tässä sanotaan, että rakkaus on Jumalasta. Ja jos tutkitaan tätä rakkausasiaa, siitä on monenlaisia, puhutaan agape-rakkaudesta ja monella tavalla, mutta ihan, että miten se liittyy meidän elämään ja kutsumukseen, niin ensimmäinen korintolaiskirje 13 luku ja 13 jae sanotaan tällä tavalla, niin pysyvät nyt usko, toivo, rakkaus, nämä 3, mutta suurin niistä on rakkaus. Ja kun tässä sanotaan, että usko ja toivo, mutta suurin niistä on rakkaus. Ja kun mä ajattelen, että tässä on se ydinajatus, että meillä on usko ja meillä on toivo, koska me tunnetaan Jumalan rakkaus. Muuten se katoisi meiltä heti. Tänäänkin mä Leenalle juontamassa tänään, että hankala aihe, että pitäisi puhua Jumalan rakkaudesta. Ja tuntuu itsellä ollut tämmöinen vaan niin kuin huono viikko, niin Leena sanoi, että et sä itsestäsi puhu vaan Jumalan rakkaudesta. Että meistä se rakkaus jää, se jää tosi vajavaiseksi. Ja miten me kestettäisiin, jos se meidän kilvotuksesta olisi kiinni meidän pelastus tai meidän elämä. Mutta Jumalan rakkaus antaa pohjan sille, että meillä on usko ja toivo. Sä voit tulla tosi kovista koettelemuksista, myrskyistä, kivuista. Elämässä tulee joskus niin isoja kysymysmerkkiä, että meistä jokainen on neuvoton niiden edessä. Ja jos emme tunneta, että Jumala rakastaa meitä, niin meiltä lähtee usko ja toivo pois näköpiiristä. Mutta Jumala haluaa, että me tunnetaan hänen rakkautensa, että meillä tulisi tänäänkin usko ja toivo julistettua sanaa kohtaan. Ja Johannes 3:16 kertoo Jumalan rakkaudesta. Se tiivistää sitä. Se on pienois evankeliumi. Se on parhaita kohtia Raamatussa. Sen sanotaan, että sillä Jumala, niin on Jumala maailmaa rakastanut. Se määritelmä lähtee heti tälle koko pelastussuunnitelmalle rakkaudesta. Hän on rakastanut niin paljon, että hän lähetti oman poikansa ja tekemään mitä tuomitsemaan meidät syntiset, ei vaan pelastamaan. Hän sanoo, että sillä Jumala ei lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaan, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Jumala haluaa pelastaa ihmiset. Ja mulla on hieno esimerkki, mä oon ehkä kertonut tämän Jumalan rakkaudesta, miten se puhutteli mun omaa sydäntä. Osa on ehkä kuullut, mutta
parhaat jutut pitää kerrata, kun ne on kertausopintojen äiti. Mutta Pohjanmaalla, kun asuttiin Soinnissa pienellä sivukylällä, ja mulla oli iso autotalli, missä mä tein kaikenlaisia töitä. Siellä oli iso semmoinen penkki, missä oli työkaluja, ja korjasin kaikkia, korjasin omat autotkin siellä. Mutta sitten kerran, kun oltiin pihalla, mun tytöt oli aika ne 4-5-vuotiaita, niin ne oli mennyt sinne autotalliin, ja ne oli kaikki hyllyt, ottanut kaikki tavarat hyllyltä, ja ne oli nauloja ja kaikkia levittänyt siihen lattialle. Kun mä tulin ja mä näin, että se oli kaos, ja kaikkia näitä syöksyvesirännejä, niitä oli siellä lattialla, golfmailoja, ja ne oli teipannut jotakin bensakanisterin nokkia siellä yhteen. Ja kun mä menin, niin mulla myös iskee vihastus, että tytöt, mitä te olette mennyt tekemään, niin oli niin hieno vastaus, että se sulatti mun sydämme. Ne tytöt sanoi, että isi, me rakennetaan semmoista konetta, millä pystyy kertoa kaikille maailman ihmisille Jeesuksesta. Ja kun itse olin kovalla sydämellä, se sulatti mun sydämestä, no semmoista konetta me tarvitaankin, että rakennetaan semmoinen kone. Ja sitten me teipattiin siellä golfmailan päähän, mä teippasin semmoista kanisterin nokkaa. Että mulla ei ole vielä tullut selville, että miten tämä kone toimii. Se ei ole vieläkään selvinnyt. Mutta tässä on ihan tärkeä yksi asia. Tiedättekö, me kaikki rakkaat, me puuhastellaan, meillä on welcome-tiimiä, meillä on maahanmuuttajatyötä, me ylistetään, Mattilan perheorkesteri laulaa täällä. Me kaikki, me yritetään rakentaa sitä konetta, että ihmiset kuulisivat evankeliumia. Ja joskus tämä työ ei ole helppoa. Joskus voi tulla tämmöinen reaktio, kun katsotaan, että mitä me puuhastellaan täällä seurakunnassa. Se on nimellistä työmuoto, että kyllä täällä on kaikki kanisterit ja golfmailat nyt sekaisin mennyt tässä työssä. Mutta kaikki tämä me tehdään sen vuoksi, että Jeesuksesta kuultaisiin sanomaa. Ja sen takia mä rohkaisen kaikkia teitä, jolloin tämä sydämen asenne. Te haluatte kertoa Jeesuksesta, se on rakkautta, se on suurinta rakkautta. Kertoo eksyvälle, pimeälle maailmalle, että Jeesus rakastaa, Jeesus pelastaa. Se on sitä rakkautta, kutsumuksen rakkautta. Ja jos sun kutsu on tämmöinen, että säkin puuhastelet siellä autotallissa jotakin omaa konetta, niin kyllä Herra ymmärtää sen. Vaikka ihmiset joskus voi ajatella, että mitähän tuo touhua. Mutta olkaa rohkeita omassa kutsussa. Se on suurta rakkautta, kertoo Jumalasta. Toinen aihe, mihin mennään, että vanhurskauttaminen. Se on ihmeellinen sana, mutta se tapahtuu rakkauden tähden. Eli vanhurskauttaminen on eräänlaista syyttömäksi julistamista. Ja kun ajatellaan, luetaan vaikka korinttolaiskirjeestä ensimmäinen luku ja 28. jae, niin ihan sitä, että täällä käy selvi, tämä on mun Raamatun suosikkipaikkoja. Ja tämä on sulle lohdutukseksi kanssa, jos koet, että sä et yhtään mitään ole, niin Jumala on sut valinnut. Ensimmäinen korinttolaiskirje 1 ja 28 eteenpäin. Ja sen, mikä maailmassa on halpasukuista ja halveksittua, sen Jumala valitsi, sen, joka ei ole mitään, tehdäksensä mitättömäksi sen, joka jotakin on, ettei mikään liha voisi kerskata Jumalan edessä. Mutta hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa, joka on tullut meille viisaudeksi Jumalalta ja vanhurskaudeksi ja pyhitykseksi ja lunastukseksi. Tästä käy selville, että me ei olla mitään, me ei voi olla mitään. Me ollaan ihan kutsuttu tästä maailmasta sen takia, että Jumala haluaa pelastaa. Me ei tarvitsekaan olla mitään, me ei pystytä täyttämään jotakin normia. Ja sitä, että jos otat vastaan tänään Jumalan viisauden, ja hän on Jeesus Kristus, evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta, se muuttaa ihmissydämen. Jos otat vastaan tämän viisauden, joka tulee Jumalalta, niin sä koet vanhurskauden. Sä koet, että Jumala siirtää sut toiseen asemaan ja sä saat kokea, että Jumalan pyhä henki pyhittää ja vaikuttaa sinussa, tekee sitä Jumalan antamaa työtä. Miksi me ei olla jotakin tämän maailman silmissä? Sen takia, koska kukaan meistä ei voi kerskata pelastuksesta yhtään. Synni ja turmeluksen vuoksi ihmisen on mahdotonta päästä Jumalan yhteyteen ja pelastukseen. Se on ihmiselle mahdotonta. Ja kun ajatellaan, että Jumala haluaa vanhurskauttaa meidät, ja tässä toimii kolmiyhteinen Jumala, pojan Jeesuksen työn perusteella isä julistaa meidät vanhurskaaksi, eli syyttömäksi, ja me uskotaan Pyhän Hengen vaikutuksesta tähän Kristukseen. Tänään me ollaan Pyhän Hengen voima vaikutuspiirissä, että Pyhä Henki saisi kirkastaa meille Kristuksen, joka me voitaisiin vastaanottaa se vanhurskautus ja ymmärtää, että se on aseman muutos Jumalan silmien edessä Jeesuksen työn tähden. Isä ottaa meidät vastaan. Ja tämä vanhurskauttaminen
niin se on aseman muutos Jumalan edessä. Ja tämä tapahtuu hetkessä ja kertakaikkisesti. Tässä on ihmeellinen sanoma. Mua itsekin ihmetyttää tämä evankeliumin sanoma. Kun joskus ajattelee, että voiko se tapahtua tässä hetkessä. Tuo ihminen ottaa Jeesuksen vastaan. Mitä silloin tapahtuu? Hän ottaa vastaan vanhurskauden. Hänet julistetaan syyttömäksi Jumalan edessä. Hänet siirretään välittömästi siinä hetkessä uuteen asemaan Jumalan edessä. Eikö ihmeellinen sanoma? Tämä on niin ihmeellinen, että voiko se olla näin hyvä? Voiko tämä olla näin hyvä evankeliumin sanoma? Ja sitten vielä se, että meitä ei tehdä vanhurskaiksi, vaan meidät julistetaan vanhurskaiksi. Jumala julistaa meidät syyttömäksi. Ja sana vanhurskaus, se on vaikea sana. Se on sitä Jumalan oikeamielisyyttä, syyttömyyttä, hyvyyttä. Se on Jumalan ominaisuus ja se on Jumalan oikeudenmukaisuutta. Ja sen takia se on sitä vanhurskautta, joka tulee ihmisen ulkopuolelta, Jumalalta, kun hän uskoo Kristuksen sovitustyöhön ristillä ja saa syntinsä anteeksi. Ja mehän uskotaan tähän sanomaan. Me uskotaan tänään tähän sanomaan. Ja kun Jumala meitä niin rakastaa, hän haluaa auttaa sinua. Hän tietää sun tuskat. Ja kun ajattelet, että yhdistät nämä kaksi asiaa, Jumala rakasti sua niin paljon, että hän lähetti poikansa, että hän sai siirrettyä sut uuteen asemaan. Kertakaikkisesti. Ja Jumala haluaa julistaa meidät syyttömäksi. Se on Jumalan tahto. Sen takia hän lähetti Jeesuksen Kristuksen. Efesolaiskirje 2:4. Mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas, suuren rakkautensa tähden, jolla hän on meitä rakastanut, on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksiimme, eläviksi Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastetut ja yhdessä hänen kanssaan herätetyt ja yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja kun luet tämän ja kuuntelet nämä sanat, että Jumala rakkauden tähden, armosta haluaa tehdä meidät eläviksi Kristuksen kanssa. Ja mitä vielä? Asettaa meidät taivaalliseen asemaan, taivaallisiin. Hän asettaa meidät eri asemaan. Ja tässä on meille toivon tälle meidän pelastukselle vahva pohja. Kun ajattelet, että tänään ota vastaan Jumalan rakkautta, ota vastaan se sanoma, kuinka paljon hän rakastaa sua. Ja tiedät, että hän haluaa asettaa sut uuteen asemaan. Ja totta tämä on, että tulee monenlaisia päiviä, monenlaisia kiusauksia, monenlaisia epäilyksiä, tulee myrskyjä ja vaikeuksia elämää. Mutta tämä on Jumala, joka on siirtänyt sut uuteen asemaan. Ja vaikka susta tuntus miltä, niin pelastus ei perustu tunteisiin, vaan siihen, että sut on julistettu syyttömäksi. Sut on julistettu vanhurskaaksi Jumalan puolelta, kun sä oot ottanut vastaan Jeesuksen Kristuksen sovintotyön. Ja jos et sä tänään ole ottanut vastaan Jeesuksen Kristuksen sovintotyötä, niin sä voit ottaa sen. Ja silloin tapahtuu tämä ihmeistä suurin vanhurskautus. Kertakaikkisesti siinä hetkessä sut siirretään uuteen asemaan Jumalan edessä. Hän haluaa tehdä sen, koska hän rakastaa sua valtavalla rakkaudella. Ja kolmas kohta, kun me ajatellaan rakkautta ja kutsua, että me kuljetaan Jumalan rakkaudesta. Me tiedetään, että me saadaan tämä asema rakkaudesta. Mutta yksi ongelma tulee meille kaikille, ja tämä ongelma voitaisiin kiteyttää tämmöiseen otsikkoon, että synti kylmentää rakkauden. Ja meistä varmaan kaikki on kokenut tämän, että synti kylmentää rakkautta. Ja tässä löytyy mielenkiintoinen Raamatun kohta, jos avaat Matteus 24, missä puhutaan maailmanlopun tapahtumissa, mitä viimeisinä aikoina tapahtuu, ja opetuslapsetkin kysyy, että mikä on Jeesuksen tulemuksen ja maailmanlopun merkki. Ja se löytyy Matteus 24 ja 11 ja 12 jae. Täällä sanotaan tällä tavalla. Ja monta väärää profeettaa nousee, ja he eksyttävät monta. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Ja tänään
mikä voi olla tilanne, on se, että synti on päässyt kylmentämään Jumalan rakkauden. Ja ajattelee, että mitä on laittomuus. Laittomuus on syntiä. Ja mitä synti tekee? Se tekee pahaa lähimmäiselle. Se tekee myös pahaa sinulle. Ja mitä on laillisuus? Se Jumalan vanhurskaus. Se on sitä, että sä voit tehdä lähimmäiselle hyvää. Kun ajatellaan, että roomalaiskirje 13:10 sanoo, että rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Sen takia, sen tähden, rakkaus on lain täyttymys. Kun ajatellaan näitä vastakohtia, että Jumala haluaisi, että sä vaellat rakkaudessa. Ja jos sun elämään on tullut syntiä, niin se kylmentää pakosti sun rakkautta. Sitä, että sä et voi rakastaa Jumalaa yli kaiken ja sun lähimmäistä yli kaiken. Susta tulee kova sydäminen. Sä alat käyttäytyä kovasti sun lähimmäisiä kohtaan. Ja meillä kaikilla on tästä kokemusta. Ja tänään me voidaan tehdä tästä parannusta. Me voidaan ottaa vastaan Jumalan rakkautta. Ja suurin käsky on, että rakasta Jumalaa ja rakasta lähimmäistäsi. Niin rakastetaan. Ja kun sanotaan, että kun puhuttiin Jumalan rakkaudesta, niin olen ennenkin tämänkin sanonut, mutta nyt toistellaan taas asioita. Ensimmäinen korintolaiskirje 13. luku, niin siellä kerrotaan siitä, että mitä on Jumalan rakkaus ja mitä on Jumalan rakkaus Pyhän Hengen kautta. Ja luetaan, tämä on hyvä lista. Eli ensimmäinen korintolaiskirje 13:4. Rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä, rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa, ei pöyhkeile. Ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaansa, ei katkeroidu, ei muistele kärsimänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kaikki se peittää, kaikki se uskoo, kaikki se toivoo, kaikki se kärsii. Rakkaus ei koskaan häviä, mutta profetoiminen se katoaa ja kielellä puhuminen lakkaa ja tieto lakkaa tai tieto katoaa. Ja että tässä kerrotaan, että rakkaus on pitkämielinen. Ja jos tämä luet tämän listan, että Jumala on rakkaus, ja jos luet tämän listan, että Jeesus on pitkämielinen, Jeesus on lempeä, Jeesus ei kadehdi, Jeesus ei kerskaa, ei pöyhkäile, ja sitten käännetään taas toistepäin, että Arto on pitkämielinen, Arto on lempeä, niin alkaa tulee kauhea tunne, että onpas paljon parannuksen tekemistä. Ja samaten meille kaikille tänään, kuuntele mitä rakkaus on. Ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Ja kaikki se kärsii. Kuinka vaikea meidän on kärsiä edes pientä hitusta vääryyttä. Kuinka vaikeaa se on kärsiä. Ja tänäänkin niin otetaan Jumalan rakkauden mittari meidän eteen ja janotaan enemmän. Janotaan enemmän kärsimystä. Janotaan enemmän sitä, että jos joku sanoo pahan sanan, niin että okei, mä kärsin tämän vaan. Eikö vaikeaa tosiasiassa, kun joku oikein nilvasee tuonne ja sanoo jotakin, niin me loukkaannutaan. Mutta jos me otetaan tämä ohje nuoraksi, niin meillä on paljon parannuksen tekoa tänäänkin. Ja parannuksen teko on sitä, että me käännytään Jumalan puoleen, me janotaan, että hänen rakkautensa vilpittömästi vaikuttaa meissä. Se todella vaikuttaa, se todella saa asioita aikaiseksi meille. Ja mä ajattelin, että rakkaus on kaksi jakosta, että rakkaus on sitä, kun eilen me päästiin Serenan kanssa kahdestaan syömään ravintolaan. Se oli tosi hienoa, semmoista oikein niin kuin hienoa rakkautta. Istuttiin hyvät vaatteet päällä, syötiin hyvää ruokaa. Mutta vielä enemmän, mikä on rakkautta, että Serena koko viikon mua kärsi. Ja mä kärsin Serenaa koko viikon. Se, että me kärsitään meidän vajavoiksa, me rakastetaan meidän puitteista, meidän vajavaisuudesta huolimatta toisiamme, seurakuntakin, niin me huomataan hyvin äkkiä, että montako täydellistä ihmistä, jos kysyn, niin voisi kohottaa käteensä. Me haluttaisiin ottaa oppia. Ja joku Jeesus, Jeesus on pitkämielinen, Jeesus on lempeä, Jeesus ei kadehdi, ei kerskaa. Mutta me voidaan muuttua hänen kuvan kaltaisekseen yhä enemmän ja on hyvä niin kuin nähdä se, että me ollaan tosiaan vielä, me ollaan ihan pieniä vauvoja Jumalan rakkauden suhteen. Mutta vaikuttakoon se yhä enemmän meissä. Tänään sitähän me julistetaan, että me saadaan tänään oikein kokea, että suurin kutsu on Jumalan rakkaus. Ja hän on siirtänyt meidät uuteen asemaan. Meistä ei kukaan, niin kuin minäkin tänään, kun Leenan kanssa juttelin, että puhua Jumalan rakkaudesta, niin en voi puhua itsestäni. Mutta tiedä, että minut on siirretty uuteen asemaan Jumalan rakkaudesta. Ja siitä lähtökohdasta käsin voin kertoa evankeliumia. Ja lyhyesti loppuun kaksi asiaa. Että kärsimyksestä puheen olle,
niin rakkaus on kipua. Tässäkin korintalaiskirjassa sanottiin, että kaikki se kärsii. Jeesus kärsi syyttömänä. Hän oli hiljaa, kun häntä ruoskittiin, koska hän rakasti meitä. Ja me rakastamme aina kauniita, ihastuttavia asioita, mutta tiedättekö, meissä ei ole paljon sellaista loppujen lopuksi. Jos ihminen haluaa tulla kauniiksi, todella kauniiksi, niin se tapahtuu sillä tavalla, ja rakastettavaksi, todella rakastettavaksi, on sillä tavalla, että Jumalan rakkaus tulee hänen sydämeensä. Pyhä henki saa aivan niin kuin silmät säihkymään. Ne on kauniita ihmisiä. Ne on rakastettavia ihmisiä, jossa Jumalan pyhä henki vaikuttaa. Mutta tänäänkään niin meidän kenenkään ei tarvitse olla epätoivoinen. Meissä ei tarvitse olla mitään syytä rakastaa, koska Jumala on rakkaus ja hän rakastaa meitä syyttä. Hän haluaa vuodattaa hänen rakkauttaan meihin, jotta meissä olisikin jotakin, joka olisi rakkautta ja joka vaikuttaisi rakkauden tavalla. Ja Markuksen evankeliumin 15. luku ja 4. jae. Täällä puhutaan siitä Jeesuksen esimerkistä rakkauden suhteen, kuinka hän niin kuin passiivisesti kärsi syyttä. Niin Pilatus taas, Markus 15 ja 4. Pilatus taas kysyi häneltä sanoen, etkö vastaa mitään? Katso, kuinka paljon syytöksiä he tekevät sinua vastaan. Mutta Jeesus ei enää vastannut mitään, niin että Pilatus ihmetteli. Kun mä ajattelin, että Jeesus teki tämän kaiken, hän meni ristillä asti, eikä hän huudellut, eikä herjannut. Hän otti hiljaa vastaan niin kuin se epäreilun tuomion. Ja kuinka vaikeaa todella on meille, kun me joudutaan kärsimään syyttömänä, olla hiljaa. Meillä aina nousisi kova melu, että nyt tapahtuu epäoikeudenmukaisuus. Mutta Jeesus Kristus rakasti meitä niin paljon, että on niin kuin rakkauden osoitus sua kohtaan, että hän ei huudellut, hän ei ruvennut väittelemään. Hän otti vastaan epäoikeudenmukaisesti, häntä syytettiin asioista, joihin hän ei ollut syyllistynyt. Ja koska hän rakasti meitä, niin hän kantoi nämäkin syytökset sen takia, että me tänään, meillä voisi olla elämä. Ja meillä voisi olla rakkaus. Ja aktiivinen Jumalan rakkaus on sitä, mitä me tänään etsitään häneltä. Sen takia me ollaan tultu tänne kokoukseen. Siitä löytyy hyvä malli Luukkaan evankeliumissa 6. luku ja 7. jae. Luukas 6 ja 7. Ja keksiäkseen jotakin, mistä häntä syyttäisivät, kirjanoppineet ja fariseukset pitivät häntä silmällä, parantaisiko hän sapaattina? Ja ajatellaan, että tässä on oikein, Esa-Pekka luki tämän muuten viime sunnuntaina, tämän saman raamatun kohdan, missä Jeesus paranti miehen, jolla oli kuivettunut käsi. Mutta tässäkin kirjanoppineet fariseukset piti silmällä sitä, että tekisikö, niin kuin, että mitä tapahtuu Jumalan temppelissä. Me tultaisiin tänne Jumalan palvelukseen sillä mielellä, että me voitaisiin tuomita joku, että mitäs nyt tämä Esa-Pekka tänään laulaa täällä, tai Tapani, mitäs Tapani täällä tekee tänään. Niin me oltaisiin aivan vääränlaisella uskonnollisella mielenlaadulla. Ja mitä Jeesus teki sapaattina? Hän sanoi tälle miehelle, että nouse ja astu esille. Ja hän nousi ja astui esille. Ja Luukas 6 ja 9. Niin Jeesus sanoi heille, minä kysyn teiltä, kumpi on luvallista sapaattina? Hyvääkö tehdä vai tehdä pahaa? Pelastaako henki vai hukuttaa? Ja hän katsoi ympärilleen heihin kaikkiin ja sanoi miehelle, ojenna käteesi. Mies teki niin ja hänen kätensä tuli jälleen terveeksi. Ja Jumala, meillä on aktiivinen Jumala. Hän haluaa auttaa ihmistä. Ja tämä toimii, tämä raamatun kohta, sekä fyysisenä että psyykkisenä vertauksena. Kunhan me ojennetaan käsi Jeesukselle, Kristukselle, hän haluaa auttaa meitä. Kun me ollaan janoisia Jumalan puoleen, etsitään apua häneltä, niin hän haluaa auttaa meitä. Jeesus haluaa auttaa meitä tänään. Hän tekee oikeuden, koska Jeesus on Jumalan rakkaus. Jos ajatellaan, niin tässäkin oli kyse tässä raamatun kohdassa, mitä luettiin, niin sapaattisäädöksistä. Ja kun ajatellaan, niin fariseukset osas tehdä yksinkertaisista asioista hirveän monimutkaisia. Mitä saa sapaattina tehdä? Mutta Jeesus Kristus teki hyvin monimutkaisista asioista hyvin yksinkertaisia. Hän sanoi, että ojenna kätesi. Ojenna kätesi. Ojenna tänään kätesi Herran puoleen. Hän auttaa sinua. Ja Efesolaiskirje 5 ja 2. Vaeltakaa rakkaudessa niin kuin Kristuskin rakasti teitä ja antoi itsensä meidän edestämme lahjaksi ja uhriksi Jumalalle. Jeesus kulki
ihmisten joukossa hänen rakkautensa saisi aikaiseksi. Hän paransi sairaita, koska hän rakasti sairaita ihmisiä. Hän itki itkevien kanssa, koska hän rakasti murrettuja ihmisiä. Hän ei ketään murtanut, vaan hän rakasti ehjäksi niitä, jotka oli herkkiä. Hän teki ihmeitä, koska hän osoitti sitä aktiivista rakkauttaan ihmisiä kohtaan. Ja tänään mekin voidaan rakastaa. Ja tänään janotaan Jumalan rakkautta. Tehdään parannusta hänen edessään ja janotaan, että Jumala saisi vuodattaa sitä rakkautta meihin. Ja miten me pystytään rakastamaan? Raamattu sanoo sen roomalaiskirjeessä 5. luku ja 5. jae. Sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka meille on annettu. Tällä tavalla me voidaan rakastaa ja lähteä liikenteeseen, kun me tänään tullaan Jeesuksen Kristuksen luokse. Ojennetaan hänelle käsi ja sanotaan, auta minua, anna minulle sinun rakkautta, täytä minut Pyhän Hengen voimalla ja tulella. Ja Johannes 4.13. Jeesus on tällä lailla, että jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, mitä minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Jumala haluaa antaa meille elävää vettä. Jeesus Kristus on se, joka antaa elävää vettä nääntyville ihmisille. Jumala haluaa vuodattaa sen uskon kautta, rakkauden kautta vaikuttavan uskon meidän sydämiimme. Hän haluaa vuodattaa Pyhän Hengen voiman. Hän haluaa, apostolien teessä sanotaan Stefanuksesta, että hän oli mies täynnä Pyhää Henkeä, koska hän oli janoinen mies. Hän janosi Jumalan läsnäoloa, hän janosi Jumalan rakkautta, hän janosi olla täynnä Jumalan Pyhää Henkeä. Ja ilmestyskirjassa sanotaan tällä tavalla, joka janoaa, tulkoon, ja joka tahtoo, ottakoon elämän vettä lahjaksi. Ja tänään mä kysyn teiltä, onko tänään janoisia ihmisiä? Oletteko te janoisia ihmisiä? Janoatteko te Jumalan rakkautta? Janoatteko sitä, että Jumala saa vuodattaa Pyhän Hengen rakkautensa teidän sydämiinne? Ja näin nopeasti vierähti tämä puolituntinen. Kiitos seurastasi tänään. Jumalan siunausta tulevaan viikkoosi. One way mission.